Tervetuloa Sipa-Jätkäpaleen. Tällä kertaa tutustua näiden Siemens MS41 moottoriohjausten softauksen perusteisiin. Nämä Siemens MS41 moottoriohjauksia näitä on käytössä Bemari M52 moottoreissa sekä myös S52 moottoreissa Jenkkilässä M3. Se on nyt käytännössä strokattu M52 ja myymillä Nokialla. Eli melkein sama boksi. Tässä tosiaan näkyy tuonne euromallin MS41, eli tuonne MS41.0. Jenkkilässä näitä versioita löytyy sitten MS41.1, joka on niin normi M52, ja sitten MS41.2, joka löytyy sitten S52-moottorista. Ne on fyysisesti samoja purkkeja, mutta niistä löytyy erilainen ohjelma sisältä. Ja ilmeisesti näistä Euro MS41.0-malleista puuttuu myös muutamia ominaisuuksia fyysisestikin, mitä MS41.1 ja 1.2 löytyy. Esimerkiksi tukinolle toiselle lambdoille ja sen sellaista. Mutta kuitenkin nämä on softallisesti näitä voi laitella ristiin ihan vapaasti. Se pitää mielessä näitä MS41 softatessa, että kaikkia näitä ei pysty softaamaan. Ensimmäisiä, onkohan ne vuonna 1995 alusta alkaa suurin piirtein nämä ensimmäiset M52, ja niissä ei ole vielä flash-piiriä, että tätä ei pysty niitä bokseja ei pysty tällä tavalla softaamaan. Eli kannattaa ostaa uudempi boksi, jos ei omaa pysty softaamaan. Näissä, olikohan se kun 9/95 jälkeen on se raja, minkä jälkeen näihin on vaihtunut flashpiirin sisälle ja tällä tavalla niiden softaus onnistuu helposti. Ja ulkoisesti siitä nyt ei oikeastaan muuta merkkiä ole hoksannut, että niissä, joissa pystyy softaamaan, täältä löytyy indeksi jotakin. Tässä on esimerkiksi indeksi 09. Ja näissä, missä tämä indeksi jotakin lukee, niin niitä pystyy softaamaan. Mulla esimerkiksi yksi 7/95 boksi on, ja siinä ei tätä indeksiä ole ollenkaan, ja sitä ei pysty softaamaan. Eli se siinä tapauksessa on niin turha vehe tähän hommaan. E36:ssahan tämä moottoriohjaus löytyy täältä Vänkärin puolelta, kotelosta täältä näin. E36:ssa, mitä näitä nyt onkaan. En nyt ihan varmaan mistä se löytyy, mutta netistä se tieto on, mutta itse tässä softauksessa, niin tänne itse asiassa ei tarvitsisi ollenkaan kosketa. Mä vaan nyt näytän tätä boksia, että minkä näköinen se on. Se mistä softaus tapahtuu, on sitten tämä pyöriä liitin täältä konehuoneesta. Ja nyt näytästään täältä näin. Tämä softaaminen tapahtuu tämän kautta hyvin yksinkertaisilla työkaluilla. Ensinnäkin tähän hommaan tarvitsee tällaisen pyöreästä, tästä Bemarin omasta pyöreästä, ihan normaali OPD2 liittimeen tämmöisen adapterin, joka käytetään tähän paikalleen. Tähän malliin näin. Sen lisäksi, että softaus onnistuu, tässä adapterista pitää olla pinnit 14 ja 18 yhdessä, joka enabloituu softausjännitteen tänne boksille. Se ei voisi tätä käyttää pelkästään softauksen tätä adapteria, niin se voi pistää ihan kiinteästi yhteen. Mutta mulla on täällä tämmönen nappi, josta niin kuin normaalisti tämä on pelkästään adapterina. Mutta kun mä napsautan tästä tämän napin ylös, niin tästä menee silloin tämä ekun softausjännite päälle. Eli ihan vaan kaiken varalta, ettei mitään vahingossa tapahdu. Mutta jos pelkästään softauksen käytetään, niin tästä voi tosiaan vaan kiinteästi tilata johot yhteen. Nyt mulla on tämä nappi, mistä niin kuin, nyt ei pysty softaamaan, mutta nyt pystyy softaamaan. Ja sitten pitää toki saada se itse yhteys tästä autosta läppäriin. Niin siihen kävi tällainen ihan perus. Onko tämä nyt, mulla on tämmösiä VAC-KKL ja tässä lukee näköjään PJP-KKL tämmösiä OPD-adaptereita. Nämä maksaa joku halvimmillaan 5 € tuolla IP:ssä Kiinasta tilattuna. Ja näistä, tähän tarkoitukseen näihin tarvitsee mitään moreja tehdä, mutta nämä on muuten ihan erinomaisia, koska näistä pistää 7-8 pinnin yhteen tästä. Näistä VAC-KKL-piuhoistakin, niin näillä pystyy vikakoodia lukemaan ja vaikka mitä tekemässä autossa, että tosi kätevää siinä mielessä. Tosiaan tämmönen 5 € piuha vaan ja tämä USB-liittymällä läppärin kiinni, niin tämä softaus onnistuu. Toki vielä tarvii vähän softaa tuonne läppäriin, mutta nekään hirveästi maksaa. Eli tämä on joku 5 € tämä adapteri, siihen pikku modaus. Sitten tämä johto on joku 5 € aloimmilla IP:ssä. Tähän ei tarvitse morata, jos haluaa vikakoodia lukea, niin sitten pitää ne 2 pinniä pistää yhteen. Ja itse asiassa tämä on valmiina ostettu, tämä on morattu, tämä toimii IRPan kanssa tosi hyvin tämä kaapeli. Niin mä voin pistää linkinkin, että tässä on kaapeli ja softa tuli mukana. Se maksoi peräti 15 €, mutta ihan hyvä ollut, niin tämmönen onnistuu. Näin. Katsotaanpa nyt sitten, mitä tämä vaatii tämä tietokoneen ohjelmisto osalta, että saadaan näitä MS41 säädettyä. Eli ensimmäiseksi tarvitaan tämmöinen Siemens MS41 Flash Tool, Chipster.no. Tämä on tämmöinen norjalaisen tekemä softa, joka
kannattaa ehdottomasti ladata ja ostaa mitä tämä nyt tekee, 25€ kautta 30 USD tai jotakin sitä luokkaa. Niin tämä kannattaa ehdottomasti ladata. Mä näiden purkkien softaminen onnistuu kyllä muillakin softilla, mutta niillä yleensä pystyy vaan tätä partialo-osuutta lataamaan ja kirjoittamaan, mikä käytännössä sisältää vaan nuo kalibrituosuudet. Toki siihen nyt yleensä tarvitseekin vaan koskea, kun näitä säätelee. Mä pystyn lukemaan kirjoittamaan myös nämä full frightit, eli siis täällä on tänne 250 kilotavun niin paketti, missä sitten kaikki ohjelmakorikin löytyy. Tuota tarvii silloin, jos meinaa ohjelmistovarsioiden välillä vaihtaa esimerkiksi niin 41.0, 41.1 tai 41.2 väliltä. Mun tarvii muitakin muutoksia tehdä, mutta mä työkalu tekee ne niiden ihan käyttäjän puolesta, että ei tarvitse muuta kuin ladata vaan tämmönen full flash tuolta koneelta ja purkkiin sisään, ei tarvii itse välittää mitään. Että. Lisäksi mä myös korjaan kaikki checksumit, mikä siis käytännössä tuo checksumi tarkoittaa, että jos tuo, tähän on jotenkin muutoksia, että jos softaa, niin tämä checksumit ei täsmää, niin tuo moottori lähde käyntiin, niin mä tekee myös ne korjauksia. Eli käytännössä ei tarvii välittää sen, kun mä joku flashailee ja kirjoittelee menemään ja muuttelee ja tällä työkalulla, niin ei tarvitse kun me välittää näistä ihmeellisyyksistä. Mulla työkalulla menee hankalammaksi, jos pitää käsin muuttaa noita seksuumeita tai muuta vastaavaa, niin ehdottomasti kannattaa tämä 25€ kautta 30 USD, että mitä nyt liippuu vähän kurssista, mitä nyt onkaan, niin sijoittaa, että tuo ei ole kallis summa tästä softasta. Mä näytän sitten, mulla on täällä, pystyn tämän aukaisemaan, ihan vaan tämä näköinen yksinkertainen softa, mulla nyt ei ole mitään tällä hetkellä kaapelia kiinni täällä, mutta täältä saan partial flashi ladattua ja kirjoitettua ja full flashi ladattua ja kirjoitettua, ja sitten saatakin ekon tietojakin pihalle ja sitten toki vaan valitaan tuo kominportti. Tämä on hyvin yksinkertainen työkalu ja pellaa kuin junan vessa. Ei ollut kertaakaan ongelmia. No sitten kun flashi on ladattu tuonne koneelle, tarvitaan sitten tänne ROMRADER softa sen muokkaamiseen. Ei löydy tuolta, vaan täällä on tämä näin. Täältä saa tämä ladattua ja tämä on ilmainen softa. Toki tästä jos näkee jotain hyötyä, niin kannattaa toki lahjoittaa näille tekijöille rahaa tästä, että ison työ ovat nähneet tämän softan tekemisessä, että jos tästä saa hyötyä, niin pistää rahaa vähän menemään sinne. Niin ladataan nämä työkalu, tämä vaatii myös Javaan, oliko periaatteessa nimenomaan 32-bittinen Java pitää olla tälle työkalulle, että 32-bittinen Java koneelle ja tämä lattaa, niin oletaan aika pitkällä, on tämän näköinen softa näin. On toki muitakin työkalu, eli WinOLS ja sitten myös mitä tiedän, niin Tuner Pro kans, millä pystyy näitä säätämään ja muokkaamaan näitä softia. Mutta se, että mikä tästä softasta tekee hyvää, niin tälle löytyy nämä ekumääritystiedostot täältä ROMRADER foorumille. Eli mennään tänne foorumille ja täällä on tämmönen kuin ekuanalysis, BMW ja MS41 Tuning and Development -osio. Niin täältä löytyy tämmönen kuin MS41 Eku Definitios -osio. Avokastaanpa se. Ja täällä löytyy esimerkiksi tämä on nyt uusin tämä V4.43 versio, mikä tätä videota tehdessä on niin olemassa. Niin ladataan tämä tänne koneelle sillä lailla. Ja tämä määritystiedosto on nyt se, mikä kertoo, että missä nuo kaikki kartat ja parametrit ja kaikki muut löytyy moottoriohjauksen flashilta tai sieltä softasta. Noille muille työkaluille, esimerkiksi WinOLS:lle, en ole löytänyt kunnollista määritystiedostoa ja myöskään Tuner Prolle en ole löytänyt semmoisia raakileita, että siellä on muutamat kartat olemassa, olen löytänyt. Toki varmasti saattaa kaupallisia olla olemassa tai mitä minä tiedäkään, mutta tämä, mikä tällä hetkellä tämä on nämä V4.0.43 versio tälle ROMRADERille, niin tämä on tosi kattava ja hyvä määritystiedosto tähän säätökäyttöön. No, avataan sitten tämä ROMRADERi. Täältä valitaan Eku Definitions. Ja magnaankeri täältä. Ja mulla on nyt täällä valittuna tämä, mikä tää äsken ladattiin, tää V0.43, mutta täältä pystyy vaikka addia ja lisäämään muita. Mulla näkyy täällä vanhempiakin versioita olevan täällä käytössä. Ja sitten toki löytyy myös MS42 ja 43kin mulla täällä, että niistä lisää sitten myöhemmin. Mutta noin, nyt meillä on se käytössä, niin pistetään savea ja applyä ja noin. Nyt voidaan täältä pistettä file, open image. Ja voidaan avata sitten tämä flash, mikä on tuolla flash-tuurilla luettu. Eli se käytännössä kirjoittaa tämän EQ-numeron ja sitten tämän VINin numeron ja sitten, että onko se partiali vai full flash tuo, mikä nyt onkaan. Niin. Avataanpa vaikka tuo. Eli normaalisti tämä partiali on se, mitä tarvitsee säätää. Tuota full flashia tarvitaan vain, jos tehdään jonkin ohjelmakoodin muutoksia tai sitten vaihdetaan koko softaversiota, niin otetaan vaikka tuo tuosta auki.
Näin se sieltä sen lataa. Jep. Ja nyt täältä voi aukoa näitä erilaisia karttoja, mitä sattuu olemaan. Kun täällä on vaikka bensakartta. Tuossa on niin peruspensakartta. Täällä Y-aksella lukee tämä moottorin nopeus, kierrosnopeus. Ja sitten täällä on tämmöinen load täällä X-akselle sitten. No, mitä tämä load tarkoittaa? No, se voidaan katsoa täältä. Täällä on tämmöinenkin hieno sivusto vielä olemassa, kun ei tuo, vaan tämmöinen kuin MS41 Wiki. Se tuolla ylhäällä näkyy tämä osoite, mistä tämä löytyy. Tuon näköinen on. Niin täällä löytyy aika paljon kanssa tietoa tähän MS41, että joko täältä RomRiderin foorumilta, täältä MS41 Tuning kautta development-osiosta, täältä löytyy ihan hirveästi tietoa, kun jaksaa etsiä, ja sitten jos joku hankala kysymys, mihin haluaa vastata, niin sitä voi toki koittaa kysyäkin, ja sitten tyypit vastailee täällä, jos vastailee, ja yleensä aika hyvin vastauksia on saanut, itsekin juuri sain tämän ongelman, kun tuo kulutusmittari näytti väärin ja kyseli, että mitenhän tuota saataisiin korjattua esim. Suuttimelle, niin sieltähän tuli hyvin kiekkiä vastaus, miten sitä saa muokattua, että nyt mulla näyttää kulutusmittari oikein isommilla suuttimilla, mutta täältä löytyy, ja sitten niin ihan perustietona kannattaa tämä MS41-wiki käydä läpi, että täältä löytyy perustietoa. Mutta sitten tosiaan tämä loari, niin täällä on tämmöinen, kun niin tämä lasketaan, että tämä on niin tämä ilmamäärä, mitä tämä vanfi mittaa, ja sitten kertaa kierrosluku, bla bla bla, tämmöisellä kaavalla lasketaan tämä kuorma. Mä käytännössä tämä kuorma melkein merkkaa, että kuinka paljon vääntöä tuo moottori niin pystyy antamaan pihalle sieltä, jos kaikki säädöt on kohillaan. Käytännössä se menee sillä, että vaikka painetaan kaasu pohjaan, niin se kuorma, tämä kuormakäppyrä tekee niin tämmöisen viivan tähän suurin piirtein tämän muotoisen, tai mitä nyt on, riippuu toki moottorista tuupista, mutta käytännössä tämä kuormakäppyrä, se menee tässä samaan muotoon, miten tuo vääntökäppyrä moottorissa, ja sellaista logeista pystyy katsoa, mitä kuorma on ja mitä kierroslukuja, ja täältä pystyy säätelemään näitä eri soluja. Sitten täältä löytyy toki kaikkien muita, vaikka käynnistyksen aikainen bensan syöttö, ja sitten suuttimien dead-taimit, ja sitten löytyy vanauksen säätöjä, ja sitten tyhjäkäynnin säätöjä ja rajoittimia, ja sitten täällä esimerkiksi nämä kaiken maailman antureiden säädöt, eli tuolla on niinku salua jostain syystä käyttää eri tuon jäytinnesteen lämpötila anturia, niin tuolta voi laittaa eri kartan sille. Täällä on sitten tuo imuivan lämpötila, se anturin kartta on, ja sitten täällä on tämä maffi. Tämä on ehkä varmaan tärkein näistä, jos haluaa tämä loppuu tämä maffi, mikä mittaa tätä koneeseen menevän ilmamäärän, siis ilmamäärää, niin jos se loppuu kesken, niin voi joutua tuon maffin vaihtamaan sitten tämän kartan pistämään. Tämä tosiaan vaan kertoo, että tämä 0-5 volttia, tuo moottori mittaa tuota maffin jännitettä 0-5 volttia, ja tämä sitten kertoo tämä kartta, että paljonko ilmaa menee milläkin jännitteellä sisään tuonne moottoriin. Ja sitten tosiaan tämä maffin tämän ilmamäärän perusteella, mikä täällä lukee, ja kirsokun perusteella lasketaan se kuorma tälle vehkeelle. Täältä löytyy sitten sytkäkarttaa vaikka esimerkiksi, ja sitten että täällä on aika paljon, melkeinpä kaikkia mahdollista, mitä vaan tarvii säätää, niin pystyy säätämään tällä ohjelmalla. Toki sitten riippuen, mikä on tämä Porkin versio, että onko 4.1.0, 4.1.1 vai 4.1.2, niin riippuu vähän, saattaa olla eri karttoja määritelty, mutta se, että kehitys kehittyy, se mitä tässä nyt on määritelty, voi olla, voin päästä ihan eri, että täällä on paljon enemmän näitä karttoja määritelty. Että tällä hetkellä taittaa sille MS41.2 eniten karttoja. Että tälle partialle nyt ei näissä hirveästi ole eroja, mutta sitten sillä full readilla, niin siinä pystyy eri muokkauksia tekemään sitten eri versioille vähän enemmän. No sitten, että miten pystyy mä vaikka demoamaan, että miten mä pelaan, niin mennään aika tänne limiters-osioon, ja täällä on sitten tämmönen kuin engine speed limiter, hard limiter. Eli tämä nyt kertoo ihan vaan tämän moottorin kierrosrajoittimen. Se on nyt tuolla 6400, joku 6,5 tonnia. Niin pistetään vaikka kokkeeksi se tuonne kirjoitetaan ylös ja settiä 7 tonniin noin. Nyt meillä taas tuo kiekkaraiti olla 700 tonnissa, kun me tämä softa kirjoitetaan tänne sisään. Niin pistetään file ja seivääs ja pistetään vaikka tää rajoitin.bin sinne. Save, joo, sen kai oli jo olemassa sieltä. Noin, nyt se on siellä, että nyt kun ladataan tuonne tuo rajoitin.bin sisään, niin se pitäisi tosiaan olla meillä 700 tuo kierrosrajoitin.
Olikohan tässä sitten vielä jotakin muuta. Niin joo, täällä on näitä... Mäpäs näytän näitä... Flasheja. Nämä tosiaan on sen lisäksi, että on nuo MS41.0 ja 1 ja 2 versiot, niin näistä on sitten tämmöisiä eri EQ-numeroita vielä olemassa. Elikkä niinku vaikka tässä, no mä oon kummaskin ihan tämä 861 ja 401, mä oon MS41.0, mutta ne on sitten eri softaversioita, eli jos vaikka sulla on joku tehnyt, en tiedä, vaikka tietyn Nokille säädöt tälle 401-versiolle, ja sitten sulla oma soft on 86.1-versiolla, niin en uskaltaisi tämän 401 partialiinan kata tämän 861 päälle, että siellä voi jotenkin mennä sekaan sitten, no, eli voi olla eri ohjelmakoodi siellä. Niin. Sitten jos vaikka sattuu tämmöinen tilanne olemaan, niin täältähän pystyy avata ne kummatkin tota, niin nämä. Tämä oli tämä 401, tai vaikka 861, niin kopsailla täällä, mitä nämä kartat auki ja kun se nyt aukaisee, vaikka bensakartat, mitä on muokattu, niin kopsailee nämä kartat tonne omaan partiaaliin ja polttaa sen sisään. Tai sitten semmoinenkin keino toki, että voi tämä, jos on tämä vaikka 861 full readi, niin voi sen polttaa sinne sisään omalle porkille ja sitten pystyy ne 861 partialle ladata sinne päälle, että silläkin tavalla pystyy tekemään. Mutta noin, pistetäänpä tämä pikkusen pelkästään rajoittimen osalta muokattu softa tonne sisään ja katsotaan miten se onnistuu ja varmistetaan, että oikeasti tämä muutos meni perille sitten. Mennäänpä tuonne auton ulkopuolelle seuraavaksi. Tässäpä tämä on taas tämä meikäläisen perussetuppi softaaksi, eli tuotannossa otetaan flash enable päälle ja sitten ja avataan sitten taas täältä tämä Siemens MS4X Flash tuuli. Joo, faili, partial ja flash eku ja no niin, hetkinen. Ei oo niin virrat päällä autossa. Tässä oli jo kriittinen virhe tulla. Kokeillaanpa uudestaan. No niin, nyt on virrat päällä autossa ja uusi yritys. Noin, partial, flash. No niin, nyt se sai yhteyden ja siitä otetaan tuo äskettäin tehty softa, mitä muutettiin ja open ja sieltä rupeaa flashäämään. Noin, otellaanpa, että se menee loppuun asti. Noin, se on flashin, eli muuta kuin saavutetaan autosta virrat ja pukataan pihalle kokkeella, mitä se pelaa. Ja nyt kun siellä on tuo uusi softa sisässä, niin kokeillaanpa, että se oikeasti vaikutti tähän. Eli nyt tuo rajoite pitäisi olla tuolla 7 000 tietämissä. Siellä missä pitääkin, eli homma toimii oikein. No, tässä peste kaikki tältä jaksolta, että jatketaan tästä siemensisältämistä jotenkin muiden jaksojen merkeissä tarkemmin.